Ja sitten aloitellaan tämän ottelun lehdistötilaisuus. Korisliigaottelu Katajabasket Karhubasket päättyy lukemiin 80-106. Pressissä meillä vierasjoukkueelta pelaajaosastolta numero 3 Juan Davis Jr. ja päävalmentaja Janne Koskimies. Juan, as we talked about the game in the halftime sweat interview, we talk about your superb performance in the rebounds especially. You scored 12 points and grabbed 7 rebounds in tonight's matchup. How did you felt the game personally and collectively? I mean, personally, it's just a blessing to be able to come out here and do what I love. And I mean, it's just, you know, it's not something that's new to me. You know, I've been in this position before, but I just stay ready. You know, my number is called, my name is called. I just be ready to come up and do what I do best. And tonight, personally, I just wanted to come out here and give it my all, bring as much energy as I can, rebound the ball, do what I do well, play my, you know, do what I do. And so do nothing outside of that, and that's what I did. And I'm happy with my performance that I was able to do today. You were dominant, especially in rebounds. You had 40-plus rebounds. The home team had somewhat 25 rebounds. How do you explain the advantage that you had? Because you were a superbly fierce in every offensive rebound. Yeah, I mean, that's just rebound is a thing that we as a team try to enforce a lot. And so, you know, a couple games early in the season, we haven't been rebounding as well. But I figured that, you know, as a collective team, we try to go and get the rebounds because sometimes we're undersized. But I think it's just a matter of who wants it the most. And we've been able to come out every game and get it more than the other team. Okay, and last but not least, this is your second season in Finland. How does it differ when you are at Kauhajoki compared to you were in Nokia last season? So is it able to adapt for the circumstances and the league and the general things off and on the court? Yeah, well, I mean, first off, I just want to thank the Karhu Club and organizations for giving me the chance to, you know, come here for the second season to be able to play. Finland is a nice place to play, you know, of course, but I mean, I've been here before, so I mean, the league is not new to me and it's, you know, something that I feel comfortable playing in. So I just come out here and I know what to expect most games. And I mean, it's not that much difference, you know, so I'm used to it. And I just come out here and do what I can. How do you see the league personally? Like, is it competitive? How would you describe the atmosphere and the level of Korisliiga? Oh yeah, for sure. This Korisliiga league is one of the best leagues I've seen, and I really like the competition here in this league, and I feel like it's a well-respected league, you know, and I think the competition here is very well-respected. Okay, thanks Juan. Any questions for Juan? No questions, thank you Juan. Ja sitten jatketaan tätä pressitilaisuutta päävalmentaja Janne Koskimiehen elkein. Janne, puhuttiinkin tuossa hikihaastattelussa jo siitä, että aika suvereeni suoritus teiltä ja varsinkin tuo levyvalopeli oli tosi ylivoimasta teidän suuntaan. Kommentit tästä pelistä. Joo, kyllä tämä oli taas jatkoa siihen, mitä me ollaan jo edellisessä ottelussa sen jälkeen, kun mentiin tuohon isompaan viisikkoon. Ja tietysti tuohon levypallopeliin, mikä nyt on ollut, niin vaikuttaa kyllä se, että Bradley puuttui Katajalta, että varmasti niin kuin he oli ajatellut, että he pystyvät mätsäämään hänen kautta aika hyvin meidän iso viisikkoon, sitten se muuttukin tästä näin, niin varmasti se oli niin kuin iso asia siihen. Me ollaan pikkuhiljaa ymmärretty paremmin se, että meillä ei ole nyt just Greg Mangana tyyppistä iso pelaaja, joka vaan ottaa meille niitä levypalloja siellä seisomalla 3 sekunnista. Meidän pitää niin kuin joukkueena enemmän tehdä töitä siihen ja pikkuhiljaa me ollaan parannettu siinä. Mun mielestä ihan erittäin niin kuin tämmönen solidi esitys meiltä, samaa hyvää pelaamista, ei hirveästi menetyksiä. Tänään meillä oli mitä 8 heittoyritystä enemmän, pelitilanne heitoissa ja 10 vapari enemmän, että siinä se ratkaisu tänään. Prosentit ei ole hirveä, tai ei ero hirveästi joukkueen. Nyt kun teille tosiaankaan, niin kuin sanoit, ei ole Greg Mangano, vaan nyt teillä on Evan Yates tuossa tilalla. Katsoin tilastoista, että Evan osaa kanssa hyvin levittää niin kuin palloa ihan samalla tavalla kuin Greg teki, mutta millä tavalla teidän niin kuin iso pelaaminen nyt eroaa, kun teillä on hieman erityyppinen sentteri? No, Greg on heittäjä ja Evan pelaa 3 sekunnin alueella, että se on se kaikkein isoin ero siinä. Sitten tietysti kun Mika Laihonen tulee, me pystytään pelaamaan vähän samantyyppistä peliä, mitä viime keväänä. Mutta kyllähän he on niin kuin pelaajina ja ääripäät, voi sanoa, että Evan on erittäin tuommoinen dynaaminen, pystyy käsittelemään palloa myöskin siirtymissä, että me pystyy välillä 5 pelaajaa, kuka tahansa pystyy kuljettamaan pallon ylös ja silloin se meidän nopea hyökkäys on tosi vaarallinen. Heillä on hyvin erilaiset vahvuudet, mutta sitten niin kuin tässä on tietysti ollut opettelemista itse kullekin ja pitää vieläkin miettiä nyt, kun meillä tulee se tauko, että mikä esimerkiksi puolustuksessa on meille nyt tällä joukkueella se paras tapa puolustaa, että kyllä tässä koko ajan pitää miettiä ja tämä on tietynlaista tavallaan niin kuin opettelua myöskin valmennuksia nyt.
Teillä ylihuomenna seuraava peli Lahti Basketballiin vastaan. Lahti on nyt kahden ottelun voittoputkessa. Minkälainen matsi on tulossa Lahdessa ylihuomenna? No varmasti tämän viikon vaikein peli. Että kyllähän me tiedetään, että tämä on kova. Meitä nyt aamulla ollaan Kauhajoella sitten reilu 24 tuntia ja lähdetään taas. Että se on varmasti se, meidän pitää päästä oikealle energiatasoon sijoittelussa. Ja sitten Lahdella on aika vaarallinen hyökkäysjoukkue, että siinä on niin kuin ne, mitä me pystytään nyt tässä lyhyessä ajassa, niin koitetaan ne muutamat heidän avainjutut sieltä saada skautattua ja vähän pelaajille tietoa. Hyvä Janne, kiitoksia haastattelusta ja turvallista kotimatkaa. Tsemppiä loppukautta. Yes, kiitos. Kiitos. Sitten jatketaan tätä pressitilaisuutta kotijoukkueen osalta. Pressissä kotijoukkueen pelaajaosastolta Samuli Vanttaja ja päävalmentaja Juha Steen. Samuli, sulle tänään 10 pinnaa, 1 levy, 3 syöttöä, 1 blokki. Näytti nyt pitkästä aikaa siltä, että sait hyökkäyspäässä niin kuin mukavasti onnistumisia. Ja nyt se mukavan nousujohde jatkuu nyt sieltä viime kauden loukkaantumissuman jälkeen. Kerro vähän sun fiiliksi omasta pelistä ja joukkueen toteuttamisesta tästä matsista. No valmennus Juppe ja Pete painotti sitä, että oltaisiin niin kuin henkisesti ja fyysisesti valmiita tähän matsiin, että kun on ollut aika tiukka ohjelma. Mutta emme nyt kyllä sitä oltu missään vaiheessa, että turha puhua mistään taktisista ja tämmöisistä jutuista, jos ei niin kuin olla henkisesti edes paikalla tai pelissä, niin se ratkesi aika lailla siihen. Miten sun oma peli tällä hetkellä, ootko tyytyväinen? No joo, siis nyt yritin tänään tuolla energiapenkiltä, kun tuntui, että se aika monelta jätkältä oli hukassa, mutta niin, ei mulla nyt siitä sen kummempaa. Hyvä, kysymyksiä Samulille? Ei kysymyksiä. Kiitos Samuli haastattelusta. Kiitti. Sitten Juppe. Vähän ehkä samanlainen lopputulema kuin tuosta Lahti-pelistä. Oli aika vaikean näköistä paikkapaikoja ja levypallot jotenkin tuntui, että hävitään niin kuin joka levypallotilanne. Niin kerro fiilis tästä matkasta. No surkeat fiilikset tietysti, että me ollaan oltu alukaudella, niin toki siinä oli muutamia helppoja pelejä joukossa, mutta oltiin varmaan tilastojen mukaan paras levypallojoukkue ja paras puolustuspajoukko. Meitä vastaan tehtiin vähiten pinnoja ja nyt kaksi viimeistä peliä korisliiga, niin ollaan oltu kaukana siitä. Et se on tietenkin semmoinen, mikä huolestuttaa että ollaan... Tuntuu vähän, että me ollaan ehkä jo välillä niin ollaan liian hyökkäysmielisiä, ajatellaan peli liikaa hyökkäyksen kautta. En tiedä, miten se on nyt muuttunut siihen, mutta se on semmoinen asia, mikä pitää muuttua nyt. Ja se on selvä, A-peli ja JP pois, niin se on kaksi erittäin hyvä puolustuspan pelaajaa pois, niin se on selvä. Mutta silloin pitäisi tarkoittaa sitä, että muut jätkät koittaa tehdä entistä enemmän hommia, eikä niin, että olkapäät lysähtää, kun tulee vaikeita. Kysymyksiä Jupelle? Ei kysymyksiä. Kiitos, hyvä haastattelusta. Kiitos.